onko sieltä lähes vauhista. Niin tulee no tästä tuonne kans pahvin välistä. Aha. Nyt alkaa olemaan lämmin. Säksättää. Varmaan ampu sen saatana nimusarja ja toi kans pahvi sattu, vaan muuten vaan tulee samaan aikaan sieltä. Nimusarja räjähti tuonne. Ai kato, täällä on pikku tällainen. No, niin meille näyttää, tossa on, kun äijät meni jo tonne päin, niin lopettakaa nyt saatana alvesille, kun tulee perässä. Ei kiinnosta, kun uutta vetoa ilman vesiä. Kyllä tuli meinaa hääkiä.
kaikki täältä linjasta. Mitä vittu tuolla imusarjalle tapahtuu? No se vähän niinku räjähti. No se on kiinni ihan hyvin se... Onks se yks hyppäs sieltä vaan? Menikö se banaaniksi? Mä en tiiä. Eikö se hyppäs se portankin vaan sinne ylös? Mennä kannentiivisten huomaksi, kun ei oo noin kauan niin ylös vesi. Ja onko tuolta vielä vetoa tänne? Niin voitin hyppiä heiluuta pellosta, eikö saatana Se kuplus ihan kunnolla, kun oltiin tossa lähössä, kun se ei vittu halun lähteä. No se vähän höyrysi siinä vaiheessa, silleen niinku tälleen kaukaasti katsottuna. Vitu hyvän näkö, letku tulee ihan näkökulmaa. Screameri ei ihan riittänyt ilmeisesti. Se on tolle sanoa, että pitäisiköhän olla toi kamera, tai kypärän puhelimet, et vois täältä huutaa tälläkään. Se sanoi jotain niistä haikerin pykälien hitsaamisesta, etenkin täällä takalaskurialueella. Ei se tossa vaiheessa haittaa enää yhtään. Miks täältä edes mitään tätä screameri? Ei välttämättä tullu. En kerännyt huomaa. Niin avosi niitä, se vastusti niitä pykäliä sinne. Niin vastusti. Seuraavaan retuppiin ne hitsataan, piste. No kato, juu, on sieltä Nokia tullu.